Tervehdys jälleen kerran kaikki. Näettekö tuon kauniin taulukon tuossa oikealla? Näyttää siltä, että meidän pitäisi unlockata aika paljon vielä pelejä, haasteita ja erityisesti saada kaikkiin S-rankki. Kyllä, me mennään speedrun-moodia tänään ja lähdetään järjestyksessä ottamaan. Ja mä haluan tosissaan kaikista saada S-rankki, joten me aloitetaan tästä Super Mario 1:stä. Se oli saman tien ruma. Tätähän me yritettiin jo ensimmäisessä videossa. Ja ei onnistuttu. Plussaa ollaan toki saatu. Oli aika lähellä, että tuosta olisi saanut sellaisen hyvän... Hyvä tahti oli äsken. Okei. Vitsi, koli lähellä. Toi yksi kolikko vielä tuosta, kun olisi tullut. Sama juttu. Mitäs me yritettäis tehdä? Ei se tuu toimii. Tai kokeillaan nyt vielä. Ehkä. Annetaan mahdollisuus tolle. Joo, annetaan mahdollisuus tolle. Mä ihan tykkään ideasta. Mutta en toteutuksesta. Tosi lähellä! Tosi lähellä. Mä onnistun kyllä. Vähän nopeampaa hyppy. Mutta nyt mä en tiedä, mihin mä silmillä katon. Mä katon ton ensimmäisen tiilen tuohon vasen reunaan. Ei! Lähellä. Hyvä yritys. Jos mä vähän jarrutan vauhtia, niin sitten tää saattaa onnistua. Jotain tollasta, joo. Ei aivan. Mut idea on hyvä. Siinä se on! Noni. S. Sitten, katsotaan mikä on seuraava haaste. Block Party. Hit Fibo. Okei, meidän pitää noin kaikki blokit saada. Okei. Tuli ehkä maailman nöyryttävintä. Okei, mä en oikein tiedä, että mikä on järjestys. Saanko mä otettua noin kaksi ekaa blokia ennen kuin mä menen hyppimään noitten kombien päälle? Tarkoituksena ainoastaan tosiaan S-ränkki. Vielä vaan. Siinä oli tollaan aika hyvännäköinen höyry. Ehkä mä en saakka mennä ollenkaan taaksepäin, vaan... Tai ehkä ihan ministi pitää jarruttaa vauhtia. Just näin! Hyvä! Sitten seuraava haaste. Run for your money. Okei. Okay. Erittäin yksinkertaisen näköinen setti. Oho. Mutta ei vielä nopein mahdollinen. Voi vielä optimoida. Mä hyppään nyt koko ajan tuohon sieneen. Yritän vähän heijata vauhtia tuolta takaa. Tai sitten ei napparentry. Ihan ministi taaksepäin. Ei noin. Vähän hitaampi.
Vielä kerran. Oh! Se oli vähän nopeampi, mutta ei aivan S-ränkki vieläkään. Hirveen hidas. Mitä jos mä koitan jopa niin villistä, että mä ihan kosketan tuota vasenta seinää? Näin. Se oli se avain! Hyvä! Noni, S-ränkki. Sitten. 1-1. Tämä me vedettiin jo tuossa turnajaisissa. Tuossa näkyi tässä mun personal best replay näköjään. Mun täytyy silti vetää uudestaan täällä moodissa se. Mä ilmeisesti jarrutin vähän sen. Tuossa lopussa taisin muuten jarruttaa nyt kun mietin. Nyt ei arkailla, mennään vaan reippaasti. Noin. Se on siinä. Sitten seuraava haaste. Näitähän paljon näitä Mario 1 haasteita. Hit the bricks. Okei. Hitataan brikkejä. Mitä meidän pitää tehdä? Break 20 blocks. Okei. Perhana, en muistanut, että siellä on tulikukka tossa vikassa. Aika lossi. Tarkasti. Mä voin juosta täysiä eteenpäin, koska mä loksautan tuohon sitten tolle. Voi ei. Ei ole nyt optimaalinen tämä. Apus. Järjestyksessä ne tuhannen blokit. Mitä? Sinne tuli yksi tollanen hyppy, joka ei rekisteröinyt blokin tuhoamista. Oh, tekis mieli lyödä pöytää. Sitähän en suinkaan ikinä tehnyt striimeissä. Saatiin nopein aika tähän asti, mutta ei vieläkään riittävä. Mitä? Miksi mä menin kyykkyyn? Näin, viimein. Sitten, seuraava. Axe to grind. Touch the axe. Okei, meidän pitää ihan vaan päästä maaliin asti tää kenttä. Okei, tuolla nyt tiedetään minkälainen hyppy täytyy siellä tehdä. Ehkä joudutaan myös kyykkyhyppy tekemään siinä. Okei, tarkasti vaan. Mitäs mä teen? Miks mä ajattelin, että toi oli hyvä idea? Noin. Ei ole totta. No, sain silti S, mutta ei ollut kyllä nopein mahdollinen. Sitten. Suulakitu.
41. Okei. Tää on helppo kenttä runata. Niin kauan kuin ei käy noin. Menkö mä ali vai yli tosta normaalista? Kyllä mä ehkä meen tosta välistä vaan. Tätä on tullut pelattua kyllä välillä, kun on yrittänyt runata mahdollisimman nopea Mario 1 läpi. Brats ding dong. No. Sittenpä sitten. Master! Mikäs on Master? Cash grab. Collect 30 coins. Kiinnostavaa. Ai sinne saa nyt mennä vai? Montas kolikkoa täältä saa? Okei. Saatko sä tarpeeksi kolikoita tosissaan täältä lopusta? Mitä äijä tekee? Se menee vielä seuraavaankin kenttään. Okei, nyt täytyy lähteä tutkimaan, että kuinka paljon kolikoita on ekassa kentässä. Koska eikä tässä nyt oikeasti tarvii mennä toiseen maahan. Pistetään toi fast forwardi. Nähdään vähän, että... Se ottaa noin. Ja tuosta. Ding, ding, ding. Okei. Otetaan ensin ihan vaan sellainen, että scoutitaan, mitä täältä löytyy. Tuossa on kolikko. Tossa on sieni. Tossa on kolikko. Voi olla, että tuolla putkessa on enemmän kuin täältä löytyisi. Täällä vaan tulikukka. Sitten tuossa on kolikko. Muistaakseni tässä on kans. En tiedä, sainko maksimeita tuosta, mutta sillä nyt ei ole väliä. Joo. Joo, ei sano tuosta. Sitten tuosta ja tosta, joo. Okei. Ei, kyllä se taitaa olla niin, että meidän pakko mennä siihen kakkosmaahan. No okei, nyt me tiedetään. Elikkä me napataan tästä alusta tuo ja tuo. Sitten täältä nämä. Noi. Ei ollut ihan optimaalinen, mutta ei se mitään. Medin huti tuosta. Töks, töks. Tämä on kyllä hauskaa oppia näitä pelejä. Noin. Ja nyt toivotaan, että me ei kuolla tuohon kombaan. Noin, hyvä. Ja täältä vedetään kaikki ne kysymysmerkkiblogit ja sit se tiivi siinä. Se vaikutti, että se on se oikea strategia. Hassu tosiaan, että tässä täytyy mennä niinku toiseen kenttään. Tuntuu aavistuksen oudolta. Ei ole totta. Ihan hirveä loppu, mutta sai silti S. Sitten seuraava haaste. In the zone. Enter pipe 4 in the warp zone. Ahaa. No saakohan täällä mennä seinän läpi sitten? No, toi vetää perinteistä reittiä, joten lähdetään mekin vetämään. Mario 3:ssa ei voinut klipata seinien läpi, joten olisi kummallista, jos se sääntö ei pätisi myös tähän. Tämä on tämä klassikko route, mitä vedettiin aina pienestä pitäen. Tämä skilli on minulle varsin tuttu. Hauska nuoli näyttää, että tänne. Ei ole totta. No, saatiin syviässä. Okei. Sitten sink or swim.
Okei, ihan vaan uintikenttä vedetään loppuun asti. Yksi parhaimpia Mario-biisejä kyllä tää. Voi ei, ei, uni, sei, lyömme pään, sekä paljon muutakin. Spavanakohan noi kalat nyt aina samoille paikoille joka runissa? Saati S siitä. Okei, en todellakaan ajatellut, että toi olisi riittänyt S:ään. Sitten! Chip Chip Chase! Grab the goal pipe. Jep, jep. No niin, sit vaan väistellään pisuja. Oh! Ai niinku tää on 7-3. Joo, mä ajattelin, että tää on se... Onko se 3-3? Ei se 3-3 ole, mutta joku... Joku vähän isimpi, alumpi versio tästä samankaltaisesta kentästä. Osuin portaisiin. No, S silti. Mutta sitä voi vielä parantaa. Ja sitten legend, Mario Master. Use warp zones to clear World 8. Meidän pitää oikeasti vetää loppuun asti. No niin, nähtävästi me nyt tälleen kasuaalisti vedetään vaan Super Mario 1 sitten läpi. On tosiaan joskus harjoitellut ihan ministi tätä vetämään, niin tiedän silleen overall, mitä pitää tehdä. En todellakaan osaa nopeimpia strättejä vetää, mutta mulla on ainakin jonkin sortin route tiedossa. Mietikää, miten hauskaa nähdä joku Nitski, tämän pelin maailmanmestari, vetämässä tähän niin nopean kuin mahdollista ajan. Se olisi hauska. Mä toivon, että sen katsoja toivoo siltä sitä projektia. Se voisi olla hauska. Okei, ja täällä mä teen nyt poikkeuksen. Mä otan sienen. Ja me tehdään sen avulla tää juoksu täältä ylhäältä. Jälleen kerran pitää muistaa, että riittää, että saadaan S. Et ei hätäännytä, jos tulee joku maailman pienin virhe. Resettinappula ei saa olla ihan liian ankara. Noin. Sitten ollaan täällä. Tulee olemaan kyllä vaikeaa mennä 81, 82, 83 ja 84. Mä en ole todellakaan niissä niin hyvä, että mä nyt saman tien ehkä yköisellä pärjäisin. Lähdetään kokeilemaan. Eikä se muukaan auta. En tiedä, olisiko se tulikka jostain otettava. Melkein voisi olla... Mitä sanon? Joo, mä tiedän, mistä mä otan tulikulla. Se voisi olla ihan hyödyllinen. Nimittäin seuraavasta kentästä mä saan suhteellisen helposti tulikuka. Tässä alussa täytyy vaan vähän tehdä parkour-triksejä. Koska tosiaan, että tuolla näkyy inputit tuolla ruudun vieressä, vasta nyt tajusin. Siis ne, jotka on tehnyt tämän pelin, on ihan taatusti seuranneet paljon speedrunneja. On toi kello niin livesplit kellon näköinen ja sit just noi input-jutut tuolla. Näin se on. Noi. Sitten. Sitten. Meidän täytyy onnistua tekemään. Aika jännä muuten. Eiku niin, kyllähän se varmaan siinä opetettaisiin, että kuinka pääsee warppaamaan ylipäätään seuraavan maahan, koska se ei todellakaan mitään niinku
yleistietoa välttämättä kaikille pelaajille, niin joku voisi olla todella kujalla. Hauska, että ne kertoo tolle. Näin. Tits. Sitten menoksi. Hirveetä! Voi pojat, siitä on pitkä aika, kun mä oon viimeksi pelannut tän kentän. Ei ole totta! Tää tulee olemaan tosi paha. Otetaan taas tähti täältä. Normaalisti en ottaisi, mutta... Aina pitää muistaa, että vaikka me lennettäisiin rotkoon, niin tää pelihän vie meidät vaan aavistuksen taaksepäin, joten kuolemistakaan ei pitäisi hätääntyä saman tien. Mut se on toki vaarallista, että mulla on nyt pikku Mario. Okei, voidaankohan me vielä saada S-ränkkiä tästä? Katsotaan, miten vaativa Nintendo on. Oli pikkasen verran hazardi tuo rewindi. Voi sun. En tiiä. Tää ei välttämättä riitä S-ränkkiin kyllä. Paha sanoa. Mitenköhän ankaroita ne on? Tää antaa kuitenkin jonkun A++an meille ja sit kyllä vähän itkettää. Voi ei. Miten ylipäätään tää kenttäkin vedettiin? Kiitos, rewind. Noin. Nyt ollaan täällä. Tämä on kyllä varsinainen rakkaustarina speedrunaajille, tää tuhannen peli. Voi ei, mä muuten muista nyt, että mihin putkiin piti mennä. Toivottavasti tämä peli auttaa vähän. Voi idiootti. Okei, ei apuja voi. Ei sitten. Mitä? Ollaan muutamat löydetty noita. Tämä strategia ei ole käytettävissä juttuja. Tulee saamaan kyllä jokaista speedrunaajasta jonkin sortin reaktio. Okei, mä en usko, että tämä aika voi riittää S-ränkkiin kyllä enää. Jotenkin kun me vedettiin... Ei. Aivan hirveetä. Come on! Ei ole todellista.
ja S-rankki kaiken tuon typeryyden jälkeen. No joo, ymmärrän mä sen, että ne ei voi olla liian ankaroita nyt kuitenkaan. No joo, nyt me saatiin Super Mario Bros. 1 kaikki S-ksi. Taulukko alkaa hiljalleen täyttyä, mutta kyllähän tässä on vielä paljon tekemistä. En tiedä, tuunko niitä kaikkia videolla vetämään, mutta sen ainakin tiedä, että vielä varmaan seuraava video on tulossa. Hyvä, nähdään ensi videossa. Moi moi!